Hei, Mikko Ryloksesta terve. Rockam Sippola ensi viikon loppuna. Ja erityismaininta, siellä kunnioitetaan Ozzy Osbournen muistoa. Perjantaina Ozzy Osbourne tribuuttibändi soittaa setillisen Ozzya ja lauantaina Papatskula Sapattia eli Black Sabbath tribuuttibändi. Joten enempää ei voisi pyytää, mutta hei, siellä on ihan helkutisti hyviä bändejä, tulkaa tsekkaa. Vapaa pääsy, ikärajaton, come on. Hei, Mikko Ryloksesta terve. Rockam Sippola ensi viikon loppuna. Ja erityismaininta, siellä kunnioitetaan Ozzy Osbournen muistoa. Perjantaina Ozzy Osbourne tribuuttibändi soittaa setillisen Ozzya ja lauantaina Papatskula Sapattia eli Black Sabbath tribuuttibändi. Joten enempää ei voisi pyytää, mutta hei, siellä on ihan helkutisti hyviä bändejä, tulkaa tsekkaa. Vapaa pääsy, ikärajaton, come on.